sain 10 sekuntia sitten ajatuksen, että pitäisikö kuvata taas YouTubeen video. Ja tässä mä nyt olen ja kuvaan videoa. Mun elämänvaihe on nyt hiukan rauhallisempaa. Mulla on ainoastaan mun elämässä työt ja urheilu, silleen tommosia niinku pakollisia juttuja, että koska varmaan silloin kun mä viimeksi kuvasin, niin siinä oli varmaan vaalit ja koulujutut vielä meneillään. Niin niitä ei kumpiakaan nyt oo. Tänään on lauantai-aamu, kello varmaan 7:30. Mä heräsin vähän ennen 7 ja nyt mä lähden salille. Mulla on nyt salivaatteet jo päällä. Ja nyt puetaan vielä loput vaatteet. Siis kun ovesta astuin pihalle, mä olin silleen, missä mun auto? Ja mä tajusin, että ai niin, se on laturissa ollut yön, joten nyt täytyy kävellä vähän matkaa sinne auton laturille. Mut kattokaa kuinka hieno ilma. Ja tää on ihanaa, kun nyt alkaa puut vihertää ihan silleen kunnolla. No niin, nyt tää salitreeni on ohitte. Ja siis mähän tällä hetkellä treenaan tällaisella treeniohjelmalla, tai mulle on tehty semmonen yksilöllinen treeniohjelma, jota mä nyt noudatan. Tää oli nyt ensimmäinen kerta, kun mä tein tän alakropan salitreenin, niin tässä meni ihan sikan aikaa. Mä luulen, että mä oon ollut täällä varmaan tyyliin melkein 2 tuntia. Mut siis on ihan parasta nyt, kun on tällainen tietty ohjelma, mitä noudattaa, eikä tarvitse joku kerta miettiä, että mitäköhän tekis. Ja sit se, että niinku jokainen treeni tukee just niitä mun tavoitteita. Mun niinku silleen isoimmat tavoitteet olisi olla nopeampi, räjähtävämpi, ja olla kaatumatta siellä kentällä, koska mä kaadun ihan koko ajan. Ja nyt tällä hetkellä mulla on ihan sikana treenimotivaatioa, niin myös sen puolesta ihan sikakiva, että on tällainen ohjelma, mitä noudattaa. Joo, nyt mä lähden tästä näin kotiin syömään. Mulla ei ole kyllä mitään ruokaa, että varmaan täytyy kaupasta käydä. Ja sitten mä lähden mun kavereitten kanssa pyöräretkelle, niin se on myös kivaa. Pyöräileen lähetty. Kotona mä en ehtinyt kun syömään. Mä söin hernekeittoa, 4 leipää, sit semmosen proteiinirahkan ja join kauramaitoa. Se on nyt mun semmonen lemppari. Me ollaan pyöräilty. Missä me ollaan? Mikä tää on? Joku Viivi. Kahvila Siiri. Kohti takaisin Tamperetta. Nyt mä menen Elsapeen. En mennyt ihan. Sieltä kahvila Viivistä saavuttu. Salla, et sä ei mainostaisi sitä nyt väärän nimen. Kahvila Saarasta. Mikä se on? Siiri. Kohta tulee kuset housuun. Nyt ei kannata. Onneksi siellä ei ole ruokaa suussa. Kahvila Siiristä poljettu Ikeaan. Me syötiin kaikki noita kasvispullia. Oli hyvää. Kun mä olin pyöräilemässä kotiin ja mä näin tämän veneilypaikan, niin mulle tuli semmonen, että ei vitsi, että mä menen nyt veneileen. Mutta tästä pystyy aina niinku vasta seuraavan tasatunnin varaan. Eli kello oli just silloin 4:05, eli mä pystyin vasta niinku tunnin päähän, eli 5 eteenpäin niinku varaan vuoron. Mutta mä ehkä otan ton veneen hiukan etuajassa, koska jos ei sitä ketään ole käyttämässä, niin tuskin sitä on kukaan tulossa enää niinku ennen 5 niinku käyttämäänkään. Mutta mä odotan nyt hetken vielä. Tilannepäivitystä. Kello on nyt 4:15 ja mä ajattelin, että nyt on semmoinen aika, että mä kehtaan tulla hakemaan tämän veneen tästä näin. Ja tämän verran etuajassa. Mutta tästä on yksi ainoa vene poissa. Ja se on juuri se, mikä on mun vene. Niin nyt mä mietin, että uskallanko mä ottaa tosta vaan jonkun toisen veneen. Vai jäinkö mä nyt odottaa tota venettä. Ehkä mä ootan hetken aikaa, että mahtaisiko se mun vene tulla. Mutta sekin voi olla, että se ihminen ajattelee, että ei täällä kukaan muu sitä venettä tarvi. Ja on tuolla yliaikaa. Ja se, että mä en pääse katsomaan sieltä sovelluksesta, että onko näitä veneitä nyt varattu. Silloin kun mä tein ton varauksen 4, niin näitä ei ole varattu. Sitä veneilijää ei näy missään, eli voidaan olla 100 varmoja, että ainakaan 5 se ei ole tulossa. Joten mä ehkä nyt otan tästä näin tän veneen, vaikka mä haluaisin ottaa ton mieluummin, mutta se on valmiina tossa noin päin. Mutta kun mulla on nyt semmonen tunne, että se ykkösvene saattaa olla varauksessa. En mä tiedä, uskallanko mä ottaa. Käänsin tän veneen ja tajusin, että eihän tässä ole tulppaa tai airoja, joten nyt mä joudun meneen tän veneen pariin. Ei kun kattokaa, sieltä se tulee. Se mun vene, eli mun ei tarvi ottaa tästä tuota. Nyt kun tässä on tämmöstä pientä säätöä, niin mä unohdin vallan pelastusliivit, niin mä todella toivon, että tänne veneeseen ei ole tulviin vettä, koska nyt kun vesi on vielä kylmää ja on paljon vaatetta, niin oikeesti ei olisi kauhean kiva uida tuolla. Sitten kun mä tulin tuolta veneilemästä, mä kävin kaupassa ja tein ruokaa itselleni huomiselle, koska mulla on huomenna töitä. Ja sitten tein tällaista rahkasysteemiä, tää on ihan sika hyvää, söin tätä ja söin muutenkin herkkuja. Ja hetken aikaa yritin katsoa tollaista yhtä sarjaa, mutta enimmäkseen oikeastaan on vaan selannut TikTokia. Ja on ollut
todella väsynyt. Olisin halunnut mennä jo aikaisemmin nukkuun, mutta en ole voinut, koska mä en halua herää huomenna mitenkään ihan super aikaisin. Mä haluan, että mä herään vasta herätykseen ja voin sit suoraan lähteä töihin. Niin nyt kello on jotain varmaan 10, niin voin mennä nukkumaan, niin seuraavaksi nukkuu. Mä heräsin just äsken. Kello on 7. Ja mulla alkaa vuoro 7:30 ja se päättyy 3:30. Jos mä teen aina viikonloppuisin. Jos vaan saa niin keikkatöitä, niin tälle sunnuntaille onnekseni sain. Toki tällä hetkellä se ei kauhean onnelta tunnu, mutta nyt mennään sinne. Niin tietylle alueelle päässä voi antaa. Nyt on päästy töistä kotiin ja mä rupesin laittaa vähän pyykkejä ja järjestelen mun vaatehuonetta. Ja mä en tiedä, mitä mä teen tän illan, koska siis mulla piti olla 6 jalkapallotreenit, mutta meillä on niin vähän osallistujia, joten ne peruttiin. Mä en tiedä, että olisiko tää sit tänään olisi ehkä hyvä pitää oikeasti lepopäivä, tai sitten tehdä huominen treeni pois alta. En tiedä. Mut joo, katsotaan, mitä puuhailen tän illan. Siis mä en tiedä, mihin tää aika on vaan mennyt, mut siis mä puhuin tossa mun kaverin kanssa 3 tuntia puhelimessa, ja mä siis varmaan vaan ihmettelin näitä mun vaatteitani ja haaveilin siitä, että mä voisin niinku heittää jotain pois, mutta mitään mä en viitti heittää nyt pois, koska kuitenkin mä voin niitä saattaa tarvita, ja mulla ei mitään niinku pakkoa heittää pois. Niin joo, en tiedä mihin mun aikani on mennyt. No toki mä sit kävin potkimassa, sieltä mä en muistanut mitään kuvata, mutta siis kävin pomputtelemassa ja potkimassa palloa muutaman kerran maaliin. Ja nyt mä hain Emilian tänne näin. Loppuillan katon tätä Suomen peliä ja sitten menen nukkumaan. Taas vaihteeksi heräsin ennen herätystä. Mulla olisi ollut herätys 7, heräsin vähän ennen 7. Joo, lähdin tänne nopeusreenille ja tästä palaan pian kotiin ja sit mulla alkaa kello 9 työt. Aika hyvin sain ajoitettua tämän treenin, koska kello on nyt 8:30 ja mä hölkkään tästä kotiin 5 minsaa ja sit mun täytyy lähteä 8:40 töihin, eli mulla on 5 minuuttia aikaa kotona. Kello on nyt 8:40, mun täytyy vielä pestä hampaat, mut kyllä mä ehdin, vaikka mä en nyt ihan 8:40 lähde, mut ihanaa, kun voi lähteä teepaidassa niin kuin ekaa kertaa. Siis mä tajusin nyt, että mä en oo kuvannut tänään oikeesti yhtään mitään, mutta kuvataan sit seuraavina päivinä vähän enemmän. Mutta siis tänään olin töissä 4:45 asti. Sieltä suoraan meni meidän joukkojen aloituspalaveriin. Meillä oli siellä myös semmoset pienet pelailut. Sieltä sitten mä lähdin käymään tuolla Hakamettan jäähallilla, kun mä kävin tekemässä siellä semmosen hyppytestin. Ja sit sieltä Hakametsästä mä ajoin äkkiä yliopiston apteekkiin. Ja nyt mä kävin siellä, koska mulla on siis ollut jotenkin vaikea hengittää. Mä nopeasti sain reseptin itselleni astmalääkkeeseen ja allergialääkkeeseen, koska mä oon huomenna koko päivän metsässä, niin mä en uskalla ilman noita lääkkeitä sinne lähteä. Niin se on hoidettu. Nyt pitää käydä vielä kaupassa, koska tosiaan sinne retkelle lähden niin jotain eväitä. Ja sit mä haen Emilian ja sit mä pääsen kotiin. Ja mä haluaisin hetken katsoa Suomen peliä, mutta katsotaan miten käy. Nyt kun mä kertasin Emilialle mun päivän, niin mä taisin kuinka raskas päivä tää on ollut, kun tässä päivässä on ollut silleen 3 tuntia yhteensä urheilua, ellei jopa vähän enemmänkin. Ja sen lisäksi just silleen, että mulla ei ollut missään vaiheessa niin edes ajomatkoilla aikaa hengähtää, niin silleen, joo. Vaikka silleen, mulle on silleen hyvin ominaista se, että mä lähden aamulla ja tuun vasta illalla, mutta sit silleen se, että mitä tavallaan tää päivä on pitänyt sisällä ja silleen esimerkiksi just se joukkueen palaveri, niin koko sen palaverin ajan mä tein töitä samaan aikaan, niin kuin silleen, että tein 2 asiaa yhtä aikaa, mutta sekin on silleen ominaista, mutta jotenkin tää päivä on vaan nyt ollut silleen aika raskas. Nyt kävin viemässä siis auton laturiin ja nyt kävelen kotiin ja sitten pääsee syömään, koska mä tajusin sen, että mä en oo syönytkään tänään oikeesti yhtään mitään. Siis mulle ominaista on syödä silleen niin kuin oikeesti paljon. Siis oikeesti paljon. Mä en tiedä ymmärtääkö sitä kukaan, jos mä sanon paljon. Niin mä olen syönyt tänään 2 semmoista suht pientä lautasta ruokaa. En mitään muuta. En mitään muuta. Niin se on aika vähän. Tätä ruokaa oli aika paljon enemmän, mutta tosiaan nyt tätä on enää tämän verran jäljellä. Leipääkin oli enemmän. No mä en ole vielä syönyt. Tää on sellaista maitorahka- ja kermavaahto-sekoitusta, jossa on marjoja.
Siis mä heräsin taas ennen herätystä. Mä heräsin 6:50. Mulla olisi ollut 7 jälkeen vasta herätys. Mutta mun kehoni varmaan jotenkin tietää, että mulla on 7 aikoihin aina herätys, niin se herättää mut sit ennen 7. En tiedä, mutta ärsyttävää. Varmaan kiinalainen. Se ei ainakaan ole. Tänään oltiin töissä lasten kanssa koko päivä metsäretkellä, niin päivä oli vähän silleen tavallista raskaampi. Ja nyt mä oon siis tullut töistä kotiin, sen jälkeen mä söin ja pidin semmoisen ihan pienen lepotauon. Ja nyt mä jatkan työntekoa ja yritän tehdä töitä mahdollisimman myöhään illalle, mutta katsotaan kuinka pitkään jaksan ja saan aikaiseksi tehtyä. Lopetin työnteon 9 maissa ja nyt mä oon käynyt suihkussa, pakkasin huomiset tavarat ja nyt ilta palaa ja sen jälkeen nukkuu. Nyt sitten töihin. Siis mua häiritsee, kun mä joudun käyttämään aina tätä mun urheilutakkia ja lenkkareita, mihin mä tahansa on menossa. Koska sitten jos mä en pistä näitä päälle, niin mä joudun kuitenkin ottaa nämä mukaan ja raahaan kassissa, joten sama kai se on laittanut se suoraan päälle, mutta siis eihän mä käytä enää mitään muita vaatteita kuin näitä. Töitten jälkeen mä suuntasin suoraan salille ja salilla mulla oli yläkroppaa ja nyt kello tulee 5:30 ja mulla alkais 6:45 jääkiekkotreenit, niin mä en oikein tiedä, että mihin mä käyttäisin tämän ajan, kun mun ei ole kuitenkaan järkeä ehkä lähteä kotiin, niin mä ehkä menen johonkin kauppaan ja ostan jotain lisää syötävää, vaikka mä söin jo, mutta ruokaa ei voi koskaan olla liikaa. Sitten vielä toista ajasta nyt, kun mulla on aikaa, niin ainakin mä muistan, että sunnuntaina mulla on ollut jo yskää. Ja sitten mä ajattelin niin kuin maanantaina vielä, että tää olisi niin kuin jotain ehkä allergiaa, vaikka mulla ei ikinä ollut. Mut nyt musta alkaa tuntua siltä, että tää ei olekaan allergia, vaan mä oon oikeesti kipeänä. Mut joo, aion ihan normaalisti kuitenkin niinku treenata ja käydä töissä, mutta en tiedä siis, onks mä vähän kipeänä vai mikä juttu. Mä hain niitä allergialääkkeitä ja astmakiekkoakin, mutta en tiedä. Jääkiekkotreeneistä selvitty ja nimenomaan selvitty, koska kyllä sen siellä treeneissä huomasi, että tämä on ihan niin kuin joku kipeys, että olen vähän kipeänä. Mutta joo, nyt treenien jälkeen on ollut sille ihan ok olo, söin iltapalaa. Nyt menen aikaisin nukkuun ja saan huomenna nukkua pitkään, jos saan vaan nukuttua. Menen vasta 9 tosiaan töihin. Yöllä mä oon valvonut ainakin jonkun yli tunnin, koska mä olin silloin niin kipeä. Mutta kappas kun tulee aamu, niin en ole enää kipeä. Mä eka ajattelin, että mun on pakko kyllä mun urheilusuoritukset tältä päivältä peru, mutta en peru. Tänä aamuna mun siis piti mennä lenkille, mutta sitä mä en nyt tee. Mut sit mulla on jääkiekkotreenit ja jalkapallotreenit, niin kyllä mä oon niihin nyt menossa. Nyt mä pakkaan äkkiä kaikki tavarat, mitä mä tarviin, koska mä menen suoraan töistä, koska töitten jälkeen mä jään tekemään töihin töitä. Mun päivät näyttää varmaan melko tylsiltä tällä videolla, koska mä tein tänäänkin töitä siihen asti, että piti lähteä tonne jääkiekkotreeneihin. Sieltä suoraan meni jalkapallotreeneihin. Nyt mä tulin kotiin, söin ja katsoin vähän jääkiekkoa. Ja nyt mä oon niin väsynyt, että mä oon niin onnellinen, että pääsee nukkumaan. Kello on 7:30, heräsin nyt itsestään ja nyt vaan äkkiä tietokone auki ja tekeen töitä. Mä löysin eilen kaupasta tällaisia niin -30% tosi paljon. Mä olin ihan onnessani, vaikka mä sit kyllä tajusin, että ei tää nyt mikään iso säästö ollut. Mutta ostin 8 tämmöstä. Ja raskin myös ostaa näitä. Nämä oli tarjouksella silleen 4 kappaletta 5 €. Niin ostin 2 tämmöstä settiä, eli yhteensä 8 näitäkin. Ja se on outoa, että mä raskin ostaa näitä, koska näitä en edes tarjouksesta raski ostaa. Yleensä mä en vaihda edes vaatteita, kun mä teen töitä, mutta nyt kun toi kone käynnisti itsensä uudestaan, niin mulla oli tämmönen ylimääräinen hetki. Kello on nyt 11. Mä lähdin hakemaan mun autoa laturista, koska mä muistin, että se on siellä. Ja käyn samalla hakemassa itselleni kaupasta jotain syötävää. Ja tosiaan tää ei ole mun työaikaa. Mä katkaisen työajan, jos mä lähden kotoa pois, että en ota tästä palkkaa sitten. Mut oikeesti kattokaa, kuinka hieno ilma täällä on.
Täällä on niin lämmin. Ehkä se kesä kuitenkin tulee. Mut siis mulla alkaa nyt vasta olemaan ekan kerran terve olo. Tai sit se varmaan vaan johtuu siitä, että tää on eka päivä, kun mulla ei ole semmonen superaktiivinen päivä, koska tänään teen töitä kotona, eikä oo edes yhtäkään treeniä tiedossa. No niin, nyt sain tehtyä työt tällä päivää, ja sen jälkeen mä vähän täytin mun ensi viikon kalenteria, tai se oli jo täytetty. Mutta tosiaan siinä tuli pienet muutokset, niin jouduin säätämään noita, ja se on aikamoista säätämistä, että mä saan kaikki mun treenit tohon niin viikkoon mahtuun. Koska siis mä en tajua, mutta siinä on niin tosi vaikea saada niin ne vielä silleen järkevästi, koska silleen olisi varmaan ihan hyvä, että ennen nopeustreeniä olisi niin jollakin tavalla levännyt. Ne nyt on saatu sinne jollakin tavalla. Ja esimerkiksi tälläkin viikolla, huomenna, mulla on jalkapalloturnaus. Ja tosiaan jalkapalloturnausten pelien välissä mä käyn tekemään mun PK-lenkin plus liikkuvuuden. Ja sitä ei varmaan katsota kauhean hyvällä, koska me tosiaan pelataan muutenkin huomenna vajaalla noi meidän pelit. Niin sit mä menen vielä niinku käymään jossain PK-lenkillä niinku pelien välissä. Mutta ei voi mitään, tätä tää arki mulla on. Mutta enää 2 viikkoa, niin mä oon kesälomalla. Mutta mä en usko, että se silti hirveästi helpottuu, koska mä oon aika varma, että mä menen aika paljon paikasta toiseen ja se on vielä enemmän säätämistä, koska sit mä en niin kuin enää edes tiedä, mille salille mä voin mennä, kun mä en ole niin kuin tietyssä pisteessä koko aikaa. Mutta joka viikko kerrallaan, sitä ei tarvi enempää stressailla. Joo, nyt mä alan syömään. Tosiaan tänään kävin ostamassa ruuaksi, söin siis tänään työpäivän aikana jo tällaisen pataatti-chilikeiton ja raejuustoa. Raejuustoa kuuluu laittaa mun mielestä tähän paljon silleen, että tämmönen 400 gramman raejuusto niin menee puolittain, puolet toiseen ja puolet toiseen. Eli 200 grammaa kuuluu laittaa mun mielestä tähän. Silloin on tarpeeksi. Ja mun mielestä tätä ei voi syödä ilman ruisleipää, joten myös ruisleipää. Siis mä en oo tehnyt yhtään mitään ja kello on jo 6:30. Mä en oikeesti osaa tehdä yhtään mitään, jos ei mulla ole kalenterissa sitä merkintää. Mut joo, no pakkasin huomisista varten tavarat, koska huomenna sen futisturnauksen jälkeen mä lähden mammalaan. Kerro, minkä pizzasta tilasit? Minkä pizzasta tilasit? Tilattiin pizzaa ja nyt käytiin salessa ostamassa juomaa Emilialle ja mennään hakemaan meidän pizzat. Minkä pizzasta tilasit? No enkä kerro. Mä en saa sanoa sitä pizzan nimeä. Toi haluu vaan, että mä sanon sen nimeä ja sitten, että mä nolaan itteni tänne. Kattokaa mitä täällä maassa on. Pikkuauto ja pikkuauto. Nyt on tosiaan perjantai-ilta ja mähän aloitin tän viime viikon lauantai-aamuna, joten mä voisin nyt päättää tän videon tähän. Aika hauska, jos taas katsoit tän loppuun asti.